Rekkamies! Aja muella. Hirviä pöly, että ei näe mitään. Ai että. Kai se on ajettava perässä, ei vissi oikein ohikaan ajaa. Moi perkele, mulla on lisävalo enoka ulkona ja sisäpuolella. Ai jumaa, mikä olo. Ai jumaa. Rekkamies siellä menee, kauhea pöly täällä menee. Kylällä ajetaan perässä asti. Moi jumaa, kaikki pölyttää heti niinku noita kauhea pölypallero. Ai jumaa kautta, mikä olo. Täällä on jouluvaloja. Perkele, tarkoittaa vähän meistä etäkin, että me tuonne puolelle. Perkele. Älä kavaita niitä jarruvaloja. Perkele. Kato noita jarruvaloja. Ei me kautta jarruta. Älä pysäy, perkele. Tuleeko satana mummeli tuolla perkele auttaa? Takarasisa. Tuommoinen saatanan suuri se on. Tuli joku auto menee. Vittu. Oi voi. No niin, vauhtia. Pitääkö pökää? Ai. Oi perkele. Nyt mennään. No enpä sano. Ei oikein luja mennä. Saa nähdä. Kummalle kääntyy. Kato kummalle kääntyy. Mitä? Ei oo vilkkuja. Ei oo. Kato nyt. Nyt vasta laittu. Ei tuu ketään, anna mennä. Ups, vahinko sä huuotiin. Täällä on kauhea lumi. Apua. Ups, hittokö huuotiin. Huuotiin vahinko sä. Upsista keikkaa, ei pitänyt kyllä, mutta se nyt meni vaan. Nyt saa mennä vai ihan tyhjä tie. Oma puoli siis, ihan tyhjä. Ai juman kautta. Mitä sä näkyy valoja? Mulla ei sun pitkä päällä. Ai että. Ohtonpa ja lampaholainen kotona. Meijeri. Asuus meijeri. Ito sen on, niin tulee tällä satana. Ei oo kunnon lisävaloja. Höpö höpö. Hippa puppa. Se on moro, sanoo Annikki Tähti. Eikö miten se meni? Täällä saatana kauheasti autoja. Etkä tule sinä mun vuoraa. Perkele, aikoo tulla mun vuorolla. Minun vuoro. Minun oikeuteni. Lapsi oikein pitää aina muistaa. Minun on 40.